Forssan palloseuran ja IPK:n välinen Suomi-sarjan ottelu on juuri päättynyt. IPK on hieno 3-7 vierasvoittoon. Maalivahti Samu Airasvaara, miksi näin suuri tason nosto eiliseen verrattuna? No en tiedä. Eilen jonkun verran suljettiin siinä lopussa, että ehkä Tomi Penttisen loukkaantuminen saattoi vähän sotkea pakkaa. Ja ainakin tuntui, että sen jälkeen lähti se peli sitten vähän sekoomaan ja siinä kaveri sitten pääsi laittamaan paikoista sisään ja jatkoajalla nyt tuli semmonen hirveä pomppumaali ja monenkohan jalan kautta liian menikään. Ja no siitä yksi piste ja sitten tänään oli Foxi vastassa. Tänään oli sarjakärki Foxi ja toinen voitto jo heitä vastaan tällä kaudella. Sopiiko vastusta ja IPK oli erityisen hyvin? No joo, varmaan ehkä sen takia, että nämä muut joukkueet vähän on kovempi tempoisia joukkueita, että Foxi on vähän niin kuin myö, että ne koittaa pitää kiekkoa ja pelata semmoista hienompaa peliä, niin pysytään hyvin vauhissa mukana ja kumminkin sen verran taitoa puolustuksessa ja viisikoissa, että hyvin pärjättä. Tää siki kuitenkin tulla, sulla oli 26 torjuntaa ja muutamia hienoja. No joo, just niin sanoin, että kaveri tosiaan se hieroo aika paljon ja se ei niin kuin muut joukkueet, että ei mennyt koko ajan vaan pudille, vaan haki semmoista viimeistä hyvää paikkaa ja ihan vaikka 26 torjuntaa, niin hankala peli silti maalissa, että välillä joutui pikkusen koittaa venymään, mutta hyvin oli kaverit kiehessä puolustamassa, ei hätää.